Olen tosiaan Heidi Ollikainen ja työskentelen tämmöisessä kotipalvelut-yksikössä, itse asiassa täällä Metsossa tuossa seinän takana, niin tähän oli kätevä tulla. Ja mä pikkusen taustotan meidän tätä työtä ennen kuin päästään niin kuin itse asiaan. Meillä on pääasiassa ikäihmisiä, meidän asiakaskunta, ja me palvellaan heitä, joilla on jollain tavalla alentunut toimintakyky, eli jotka eivät itse pääse kirjastoon asioimaan. Yleensä syynä on ikä, eli meidän asiakaskunta koostuu aika iäkkäistä ihmisistä. Meillä on noin 250 tämmöistä henkilöasiakasta ja sitten monenlaisia yhteisöjä, lähinnä ikäihmisten ja kehitysvammaisten asumispalveluita, päiväkeskuksia, päivätoimintaa, tämmöistä vastaavaa osastoja myöskin. Sitten meillä on yksi tämmöinen iso kokonaisuus, on sitten Koukkuniemessä. Eli Koukkuniemessä on semmoinen 800 asukasta ja tietysti lukuisasti sitten sote-henkilökuntaa, niin heidän kanssa tehdään yhteistyötä aika lailla. Ja Koukkuniemessähän on ihan tämmöinen kaikille avoin kirjasto. Eli siinä on aika laajat aukioloajat, 7-19 ja myöskin pyhäpäivinä. Ja sitten me ollaan siellä muutama tunti viikossa, sitten päivystellään. Ja muuten on tämmöinen kylmä asema, tai toimii siis itsepalveluna. Ja meidän kontekstissa on aika paljon puhuttu digituesta ja tämmöisistä digitaalisuudesta ja digikuiluista, että miten meidän asiakaskunta on suistunut sinne digikuiluun. Ja ei tietenkään voi yleistää, on tosi taitavia vanhoja ihmisiä, ja se nähtiinkin noissa meidän tapahtumissa, että monesti se kääntyikin sitten toisinpäin, että se asiakas olikin paljon niin kuin taitavampi ja kätevämpi mitä niin kuin itse. Ja me oikeastaan, mutta näistä ongelmista tai haasteista, mitä on paljon ollut tietysti julkisuudessakin, että moni ikäihminen on niin kuin digimaailman ulkopuolella, niin sieltä oikeastaan lähdettiin niin kuin miettimään, että millä me saataisiin kevyellä tavalla madallettua sitä kynnystä tutustua niin kuin digijuttuihin. Ja sitten pidettiin tämmöisiä digipop-up-tapahtumia. Tästä toki saatiin heti palautetta, että nimi on kamalan kehno, niin kuin se onkin. Tai nyt muutakaan keksitty, että miksi pitää tommoisia väännöksiä. Mutta itse näistä tapahtumista jäi oikein hyväkin mieli ja saatiin hyvää palautetta. Että me siis oltiin tämmöisissä hyvinvointikeskuksissa, palvelukeskuksissa, eli siellä missä vanhempi väki liikkuu. Ja ajatuksena oli niin kuin semmoisen kivan tai elämyksellisyyden kautta tutustuttaa henkilöitä, joilla ei ehkä ole niin kuin omakohtaista kokemusta esim. Älylaitteisiin, niin heille niin kuin näyttää sitten sitä puolta. Ja ajatus oli sillä tavalla, että meillä oli vähän fyysisiä lautapelejä mukana ja sitten meillä oli niin kuin ihan tabletteja mukana ja näytettiin tavallaan esim. Muistipeli tai palapeli, sitten se fyysinen ja sitten vähän se vastine sit sieltä tabletin kautta. Ja ne oli ihan kivoja kohtaamisia. Sitten meillä oli esittelypisteet ihan basicki, niin kun esiteltiin meidän toimintaa ja vähän e-aineistoja ja tämmöisiä. Ja sitten tämmöisenä niin kun houkuttelutuotteena meillä oli sitten noi VR-lasit. Ja ne toimikin tosi hyvin ja ihmisiä oli sitten jo ihan jossain kohtaa vähän jonoiksikin asti. Tuossa on vähän kuvassa jonon tynkää. Et se oli niin kuin monelle semmoinen uusi ja outo ja hauska kokemus. Ja siellä oli niin kuin kivoja tilanteita, kun
me näytettiin, meillä oli muutama niin kuin vaihtoehto pätkä, mitä näytetään niiden lasien kautta. Ja yksi oli semmoinen luontovideo, missä leijona tulee nuuskimaan sitten niin kuin lähelle, niin siinä oli hauskoja tilanteita, kun se ihminen tietysti huitoo kädellä pois, tai sitten jos elefanttilauma kävelee lähemmäksi, niin kuin väistämättä haluaa väistää sitä laumaa. Ja tässä olikin tosi keskeistä, että pyydettiin ihminen istumaan alas, ettei käy sitten mitään vahinkoa. Mutta nämä oli tosi kivoja juttuja. Tuossa on vielä, oltiin tuossa metsonaulassa. Kivoja juttuja ja ajatus on näitä jatkaa. Ja vähän tänä syksynä ollaan taas niin kuin käytykin hyvinvointikeskuksissa, palvelukeskuksissa. Ja nyt ei noita laseja voi käyttää ihan hygieniasyistä, mutta tavoitteena on, että saataisiin vielä tehdä näitä lisääkin. Mutta tässä on oikeastaan tämä mun osuus ja voisi toi Reetta oikeastaan sitten jatkaa. Pidettiin tämmöinen pelipäivä. Joo, eli päivää kaikille. Kuuluukohan mun ääni ihan ok? Kyllä kuuluu. No, hyvä juttu, joo. Ja kameraa en laita päälle osittain siksi, että mä oon ollut viikon saikulla ja minussa ei ole juuri nyt mitään nähtävää. Ja toinen juttu on se, että tämä mun kone yrittää nyt hajota, mutta ääni onneksi toimii toistaiseksi, kamera enää ei. Mutta siis joo, tosiaan tässä keskellä näette meidän, me oltiin vähän tämmöisellä raita-meiningillä yhtenä päivänä liikenteessä ja ihan sattumalta, mutta sopi oikein hyvin tässä näin. Kun painettiin kohti metsätupaa siis siinä, niin metsätuvan päivätoiminta on sellainen paikka, jossa on, korjaa Heidi sitten, jos mä sanon ihan väärin, eli on niin kuin erilaisista aivosairauksista tai tämmöistä kuntoutusta aivoperäisistä ongelmista kärsiville henkilöille. Eli siellä on hyvin, hyvin erilaisia. Esimerkiksi ikäryhmät on tosi, tosi erilaisia, että siellä on vähän vanhempia ihmisiä, mutta sitten on myös hyvin, hyvin nuoria mukana. Ja tosiaan niin kuin Heidikin sanoi, että tässä meillä oli ehkä vähän ajatuksena se, että tämmöiset digihommat, niin no ensinnäkin ne on niin kuin hyvin tämmöisiä ratkaisukeskeisiä, eli meillä on joku ongelma, joka me pyritään ratkaisemaan, ja suoraan sanottuna ne on usein aika tyylisiä, eli sillä, että jos sä osaat jo jotakin, ja sä meet vaikka jotain pankkijuttua tai Kela-juttua, niin silloinhan se on todella hyvä juttu, eli sä saat just siihen vastauksen, siihen sun ongelmaan, mutta jos ajattelee, että sä et ole pitänyt esimerkiksi tablettia koskaan suunnilleen kädessä, niin se on niin kuin jo sinänsä aika pelottava. Ja me haluttiin tosiaan tätä elämyksellisyyttä ja pelillisyyttä ja semmoista kivan kautta, että lähdetään ensin siitä. Ja toinen asiahan on sillä, että meillä on kotipalveluissa usein on asiakkaana on niitä vähän niin kuin tosi ikäihmisiä, joiden esimerkiksi he ei pääse enää liikkumaan välttämättä kotoa. Ja toinen asia on sitten, että heidän niin kuin kykynsä oppia ja omaksua täysin uusia asioita on jo aika, voi olla aika heikko. Ja tosiaan ajatuksena on se, että otetaan näitä hiukan aikaisemmin näitä ihmisiä ja ruvetaan niin kuin houkuttamaan tähän meininkiin ja sitten sitä kautta niin kuin saadaan mukaan tämmöiseen erilaisiin tämmöisiin digijuttuihin. Ja meillä oli tosiaan siellä